Okei. Mä pidän lyhkäisen esitelmän transformatiivisesta oppimisesta. Tällaisen teorian on kehittänyt Jack Mezirow 1970-luvulla, ja ainut lähde, mitä mä tämän esitelmän pohjana nyt käytän, on Mezirowin itsensä kirjoittama artikkeli tästä teoriasta. Teorian mukaan transformatiivista oppimista sitä tapahtuu keskustelussa muiden kanssa, ja näissä keskusteluissa vaihdetaan näkökulmia johonkin asiaan, perspektiivejä, uskomuksia, arvoja, perustellaan näitä uskomuksia, argumentoidaan näiden puolesta ja vastaan. Ja oppiminen tämän teorian mukaan on sitä, että meidän perspektiivit, tai Mezirow kuvaa näitä viitekehyksiksi, näitä kaikkia uskomukset, ennakkoluulot, arvot, perspektiivit yhdessä viitekehyksiksi, niin tämän teorian mukaan oppimista on se, että näistä meidän viitekehyksistä tulee avoimempia vaihtoehtoisille tulkinnoille ja sitten toisaalta oikeutetumpia itselle ja muille, kun niitä perustellaan ja väitellään niiden puolesta ja vastaan. Millaisia vaikutteita sitten Mezirow on teorialleen ottanut? Tässä on kaksi tämmöistä suurempaa linjaa. On Habermas ja Bennett-Coleman. Habermasilta tämmöinen kommunikatiivinen oppiminen antaa sosiaaliteoreettisen kontekstin tälle Mezirowin teorialle, ja sitten Bennett-Colemanin skeematerapia antaa psykologisen tulkinnan, eli tämmöinen niin kuin havaitseminen valikoivana toimintana. Habermasista. Habermas erottaa oppimisesta välineellisen ja kommunikatiivisen, joista nyt sitten tämä kommunikatiivinen on se, mikä on vaikuttanut tähän Mezirowin teoriaan. Eli ideana, että näissä keskusteluissa ei löydy mitään yhtä oikeaa ja parasta näkökulmaa, ratkaisua johonkin asiaan, vaan useita vaihtoehtoisia näkemyksiä ja näille annettuja perusteluita. Oppimista tapahtuu niissä keskusteluissa, joissa etsitään omia perusteltuja näkemyksiä. Ja skeematerapia Bennett-Colemanilta. Tässä on taustalla semmoinen idea, että nämä meidän emotionaaliset viitekehykset, eli että me suhtaudutaan johonkin asioihin esimerkiksi nyt ahdistuneesti tai aggressiivisesti, niin nämä juontaa juurensa jonnekin niin kuin historiassa tapahtuneisiin, mahdollisesti traumaattisiin kokemuksiin. Ja tämän skeematerapian ideana on tiedostaa ne viitekehykset, emotionaaliset viitekehykset, joiden läpi me tulkitaan maailmaa, miten me suhtaudutaan eri asioihin, jotta me voidaan sitten muuttaa niitä. Eli ne pitää tehdä ekaksi tietoisiksi. Tässä puhutaan niinku skeemoista näinä viitekehyksinä. Eli meillä on erilaisia skeemoja, tapahtumaskeemoja, eli skriptejä, miten joku kaupassakäynnin skeema, mitä siihen kuuluu. Tai meillä on skeemoja linnuista tai ihmisryhmistä, stereotypiat on erilaisia skeemoja, niin pitää tiedostaa nämä, että miten niihin sitten suhtautuu, jotta niitä voi muuttaa. Ja transformatiivinen oppiminen on ottanut tästä juurikin tämän vaikutteen, että pitää tiedostaa ne omat uskomukset ja perspektiivit, jotta niitä voi sitten lähteä muuttamaan. Muita vaikutteita sen enempää avaamatta oli mainittu artikkelissa
Paulo Freiren kriittinen pedagogiikka, Kuhnin paradigmat, Jungin individuaatio, sitten oli tehty kenttätutkimus Yhdysvalloissa naisten aikuisopiskelusta, ja sitten hän oli havainnoinut vaimonsa yliopisto-opiskelua aikuisiällä ja tehnyt siitä sitten tulkintoja. Mesirov puhuu viitekehyksistä ja erottaa niistä 2 ulottuvuutta. Habits of mind ja points of view. Eli se näkee, että nämä habits of mind on semmoisia laajoja suuren linjan kokonaisuuksia, kun sitten taas points of view on semmoisia näkökulmia, semmoisia konkreettisempia tekoja, tulkintoja, havaintoja. Eli esimerkkinä habits of mindista etnosentrismi siinä laajuudessaan, mitä se käsittääkin. Ja points of view samasta etnosentrismi esimerkistä on siellä sisällä tapahtuvaa semmoista esimerkiksi negatiiviset tunteet jotakin ihmisjoukkoa kohtaan, joka ei kuulu siihen meidän omaan sisäryhmään. Esimerkiksi maahanmuuttajiin kohdistuvaa aggressiivista suhtautumista tai ennakkoluuloja. Ja sitten nämä viitekehykset ohjaa meidän havaitsemista, sitä mitä me opitaan, mitä me havaitaan ja sitä kautta myöskin toimintaa. Nämä voi olla tietoisia, me valitaan tietoisesti joku viitekehys, minkä läpi me tutkitaan jotain ilmiötä, tai usein nämä on tiedostamattomia, että meillä vaan viriää sellaiset orientaatiot tuolla päässä. Mutta näistä olisi hyvä tehdä tietoisia, jotta niitä voisi muuttaa. Tässä on tämmöinen rautatiekuva jostain Kiinasta. Ja tämän teorian idea on siinä, että me ajatellaan aina vähän niin kuin tällä suoraan menevällä rautatiellä tässä edessä. Me ajatellaan yhdellä tavalla tätä maailmaa, yhdestä näkökulmasta tai muutamista näkökulmista. Vaikka olemassa on hirveästi vaihtoehtoisia näkökulmia, jotka antaisi hirveästi lisäsävyjä niihin meidän tulkintoihin, niin me mennään yleensä tällä yhdellä tiellä. Ja tämän teorian ideana on, että oppiminen on sitä, että me ajaudutaan vähän niin kuin sivuraiteille ja saadaan tämmöisiä uudenlaisia reittejä, uudenlaisia tulkintoja, että miten me voidaan näitä ilmiöitä tarkastella. Ja tämän oppimisen voi nähdä prosessina. Millaisia vaiheita tämä prosessi sisältää, on ensinnäkin niissä keskusteluissa tapahtuvaa kriittistä reflektointia, niitä omia näkemyksiä ja muiden näkemyksiä kohtaan. Toisessa vaiheessa me ollaan saavutettu tämmöisiä perustellumpia uskomuksia, eli kun me ollaan perusteltu omia näkemyksiä, muiden näkemyksiä, niin me ollaan saatu semmoisia paremmin argumentoituja kokonaisuuksia haltuumme, joita sitten tämän kolmannen vaiheen mukaan otetaan käyttöön. Eli toimitaan näiden uuden perspektiivien mukaan. Se ei riitä, että me keskustelussa
havaitaan, että okei, että hei, että joku muu ajattelee tästä asiasta eri tavalla kuin me, ja sitten jotenkin hyväksyy sen siinä keskustelussa, mutta ei ota sitä itse lainkaan käyttöön. Niin tämä teoria olettaa, että se pitää ottaa myös käyttöön ne uudet viitekehykset. Ja sitten tässä viimeisessä vaiheessa oletetaan, että ihminen sisäistää tällaisen kriittisyyden tavan, ottaa tavaksi suhtautua erilaisiin asioihin kriittisesti. Ei ota mitään itsestäänselvyyksinä, mistä johtuen tämä onkin vähän tämmöinen aikuisten oppimiseen liittyvä teoria, mutta siitä sitten vähän myöhemmin. Transformatiivisen oppimisen, sen voi aktivoida jokin yllättävä tapahtuma, joka ei sovikaan meidän skeemaa. Esimerkiksi jos meillä on skeema venäläisistä nuorista naisista, jotka panostaa ulkonäköönsä, kulkee minihameissa ja 12 sentin piikkikoroissa. Sitten meidän naapuriin muuttaakin nuori venäläisnainen, joka onkin jotenkin vaikka vähän pulska ja kulkee lenkkareissa, mutta on tosi mukava ja ystävällinen. Niin tällaiset, se ei sovikaan meidän skeemaan, niin tällä me vaihdetaan niitä meidän skeemoja, niitä meidän ennakkoluuloja, uskomuksia, ja tämä niin kuin aktivoi sitä oppimista tämän teorian mukaan. Ja sitten uuden näkökulman löytäminen, mitä tapahtuu niissä keskusteluissa usein, ja asian kyseenalaistaminen, ja sitten henkilökohtainen traumaattinen tapahtuma. Et jos ajattelee, että esimerkiksi arvot on suhteellisen pysyviä, arvomuutoksia ei tapahdu ihan niin näin, mutta sitten kun niitä tapahtuu, niin niissä on usein taustalla joku tämmöinen isompi vaikuttaja, kuten esimerkiksi henkilökohtainen traumaattinen tapahtuma, joku auto-onnettomuus, jossa lähimmäinen kuolee, niin siinä voi mennä ihmisen arvomaailma uusiksi. Ei enää olla niin jotenkin pinnallisia tai rahaorientoituneita, vaan tämmöiset hyvinvointiarvot nousee pinnalle. Tämä on teoria aikuisten oppimisesta. Ihan jo siksikin, että aikuisten ajattelu on laadullisesti niin erilaista, mitä lasten ajattelu olisi. Mä listasin tähän muutamia tämmöisiä kohtia, että aikuisilla on esimerkiksi laaja kokemusvarasto, mikä voi sitten olla hyödyksi tai vaikeuttaa sen uuden oppimista, että jos me ollaan opittu jo joku asia, mutta jos me pitää oppia se eri tavoin, niin se vaikeuttaa, koska meidän pitää pois oppia siitä vanhasta ekaksi ja sitten vasta sisäistää se uusi. Aikuinen oppija voi olla rohkea valintojen tekijä tai kaavoihin kangistunut. Aikuinen kykenee kyseenalaistamaan itsestäänselvyyksiä toisin kuin lapset. Lapset ottaa ne opettajan auktoriteetin sanelemat tiedot sellaisinaan. Ja aikuiset pystyy vähän ottaa perspektiiviä näihin asioihin, mitä tämä teoria edellyttää sitten taas oppimiselta. Aikuiset on tietoisempia omista tavoitteistaan. Aikuiset oppijoina on hyvin heterogeenistä porukkaa. Et jos ajattelee, että lapset tulee kouluun,
niillä on aika lailla samanlainen historia siihen mennessä. Kaikki on käynyt potalla suurin piirtein saman verran vuosia ja tarhassa ja näin poispäin. Joku saattaa nyt olla jo aloittanut jalkapallon, mutta ei sitäkään vielä kauaa pelannut. Mutta sitten aikuisilla on taas niinku vuosien kokemukset, erilaiset kokemukset, erilaisia ammatteja, erilaisia työpaikkoja, mistä tulee ihan erilaisia perspektiivejä. Niin sillä tavalla aikuiset on hirveän niinku heterogeeninen porukka suhteessa lapsiin. Ja sitten mä haluan lopettaa tämän esityksen tämmöiseen kuvaan, mikä mun mielestä kuvastaa tämän teorian idea oppimisesta kivasti, että tulisi ajatella meidän tulisi ajatella maailmaa useista eri näkökulmista. Meidän ei tulisi ajatella, että okei, että se maailma on nyt tällainen, kun me se nähdään, vaan se voi olla hyvinkin erilainen. Et monet ihmiset tulkitsee maailmaa eri tavoin, ja ei pitäisi ottaa mitään niin kuin itsestäänselvyyksinä. Kiitos.